Olla niin kuin pääskyset pesälaaditaan. Me emme ota enää koskaan piikaa. Sinä saat siivota aina. Herra varjelkoon, miten sinä piiskaat tätä peittoa. Annasko minä? Näin sitä hakataan. Mitä? Huusi naisen äänellä. Huusiko tuo peitto naisen äänellä? Ei se mitään huutanut. Älä nyt siinä hötise, vanha ihminen. Saaks tänne tulla jo? Eikö se ollut herran frouva, kun tuossa äsken rähis? Ei, se oli vaan semmonen omituinen muumio. Oi kuinka häilyvää onkaan tuo nainen, mieli ja kieli muttelevainen. Ain on hän hertainen, hilpeä katseinen, nauraa tai